lähden muokkaamaan valmista mallipohjaa. Eli mä voin mennä vaikka tuolta plussasta. Sanotaan, että se olisi sosiaalinen media ja Instagram-postaus, minkä haluaisin nyt tehdä. Mä valitsen sellaisen mallipohjan, missä on jotain kuvia ja tekstiä, jotta mä pääsen näyttämään, miten niitä muokataan. Se avasi sen nyt tähän muokkaustilaan ja mä pystyn täällä vielä selailemaan näitä. Eli mä voin klikkailla ja miettiä, mitä tykkään ja jatkaa selaamista. Nämä, missä on kruunuikoni, on Pro-käyttäjille ja kaikki muut on vapaassa käytössä. Mä haluan semmoisen pohjan, missä on aito valokuva, jotta mä pystyn näyttämään, miten sekin vaihdetaan. Mä klikkaan vaikka tämän näköisen nyt käyttöön. Ja tämä on tosiaan se muokkausnäkymä, mistä mä lähden vaihtamaan sitten omia tekstejä, värejä, fontteja, mitä tahansa tänne. Kun mä menen hiirellä näiden elementtien päälle, niin huomaatte, että niihin tulee tuommoinen liila kehys, mikä tarkoittaa, että se on sitten aktiivisena, johon toi liila kehys tulee. Nyt mä klikkasin tekstin aktiiviseksi, ja mä voin tästä lähteä ihan kun tekstin käsittelyä tekisi vaikkapa Wordissä, niin vaihtamaan tilalle omia tekstejä. Eli mä pistäisin tähän, että essi, kansio, jos tästä tulisi vaikka joku oma flyeri. Vähän vaikeasti luettava teksti, niin tämä yläpalkki täällä on nyt tekstin käsittelyn työkalut. Mä voisin tuosta pudotusvalikosta vaan vaihtaa mielestäni jonkun helpommin luettavan tekstin vaikkapa tilalla. Näin. Samalla tavalla mä voisin käydä nämä muutkin tekstit läpi. Mä tuplaklikkaan vaikkapa ja backspacella ihan kumittamalla otan sen pois. Pistän tähän vaikka, jos tässä on mainos, niin tai käyntikorttiin vaikka viestinnän asiantuntija ja vaikkapa vielä ton meidän nettiosoitteen. Mä vaihdan tämänkin samaksi fontiksi. Eli se oli se Poppins. Ja huomatkaa, että samasta fontista on erilaisia leikkauksia. Eli ihan ohuesta tämmöiseen paksuun. Niin se, että sun ei tarvitse aina vaihtaa fonttia, vaan sä voit vaihtaa vaikkapa sitä fontin leikkausta. Eli jos mä haluaisin nyt korostaa tässä vaikkapa meidän kotisivujen osoitetta, niin mä voin myöskin pelkästään sen sanan maalata, mennä tänne ja vaihtaa vaikkapa lihavoiduksen. Mitä muuta tekstiä voi muokata? Niin sä klikkaat sen taas aktiiviseksi, sä voit vaihtaa väriä, fonttikokoa. Jos mä klikkaan tuosta väristä ja haluankin tähän joku vähän piirteämmän värin, niin mä voin valita täältä valmiita värejä, mun omia brändivärejä, mitkä mä oon laittanut tänne. Tai sitten tuolta plussasta mä voin laittaa ihan minkä tahansa värin, jos mulla olisi värikoodi. Tätä sanotaan hex-koodiksi. Eli jos sulla on organisaation graafinen ohjeistus, niin siellä lukee jokaisen värin kohdalla tuommoinen koodi torrisuoidan perässä. Niin sen syöttämällä tähän saat jotain tiettyä väriä. Tai sitten sä voit ihan fiilispohjalta lähteä täältä selailemaan, että mikäs fontti voisi tai väri sulle olisi ollut sopiva. Mulla on tosi vaalea tausta täällä, niin mä haluan jonkun tosi tumman fontin väri, jotta se erottuu kunnolla. Otetaan tommonen liila vaikka. Ja vaihda kaikki, niin se vaihtoi ne kaikki. Säästö multa aikaa. Sitten mä haluaisin seuraavaksi muokata vaikkapa tätä taustaväriä vaaleanpunasta. Mä klikkaan sen aktiiviseksi, jolloin työkalupalkiksi tulee taustan työkalut. Ja klikkaamalla tuota väripalloa, taas sama tulee. Eli mä voin valita täältä valmiita värejä tai omia värejä. No, tällä kertaa mä voisin koittaa tämmöistä valmista väriä, mikä mulla on täällä jo käytössä. Samalla tavalla kaikki näitä elementtejä mä voisin muokata, pistää jotain itselle sopivia värejä tai luoda tunnelmaa tai sitten ottaa ihan jonkun brändin omia värejä. Näin. Samalla tavalla kun täällä on näitä elementtejä, sä voit näitä liikuttaa, sä voit kloonata, tehdä niitä lisää tai sitten sä voit poistaa kokonaan, jos et sä välitä niistä ollenkaan. Samalla tavalla mä otan ton nyt vaikka pois. Tehdään semmoinen tosi yksinkertainen työ tästä. Mä voin liikuttaa tätä kuvapaikkaa täällä. Mä voin muuttaa sen kokoa. Eli samat toiminnot on oikeastaan lähes kaikkiin näihin erilaisiin elementteihin käytettävissä.
Mä voisin vaikka viedä vähän tekstiä alemmas, niin mä saisin kuvalle enemmän tilaa, jos mä haluaisin, että se on vaikkapa pääasiassa. Nyt mä oon vaihdellut värejä, mä oon vaihdellut fontteja. Nyt mä haluan vaihtaa vielä kuvaa. Mä klikkaan kuvan aktiiviseksi ja nyt mä painankin roskakorin kuvaa tosta, jolloin se kysyy poista kuva vai poista kehys. Poista kuva poistaa pelkän kuvan, jolloin tämä kuvapaikka jää tähän talteen. Jos mä painaisin myös poista kehys, niin se näyttäisi tältä. Nuolista mä pääsen taaksepäin. Yksi vaihtoehto on myöskin se, että mä vaan tuon tähän päälle uuden kuvan. Eli täällä on lukemattomia erilaisia vaihtoehtoja vasemmassa reunassa, mitä sä voit lisätä sun työhön. Sä voit lisätä erilaisia elementtejä, jos sulla on tarve, kuvia. Sä voit tuoda lisää tänne tekstiä, tekstipaikkoja, valmiiksi tämmöisiä tyyliteltyjä tekstiasetteluja. Latauksista sä voit tuoda mitä tahansa sun omaa, eli lataa tiedostoja, ja sieltä sä valitset sun tietokoneelta kuvan. Eli se pitää olla sun laitteella, jotta sä saat ladattua se tänne. Mä oon tänne esimerkiksi ladannut erilaisia henkilökuvia, erilaisia vaalielementtejä, mitä mä oon käyttänyt, ja ne säilyy täällä mun latauksissa. Mun ei tarvitse aina tuoda niitä uusiksi. Jos mä haluaisin täältä tuoda jonkun kuvan nyt tuohon kehykseen, mä voin ottaa siitä kiinni ja raahata sen, jolloin tuon kehys ihan imasee sen. Toinen vaihtoehto on se, että jos mä oon täällä latauksissa ja klikkaan jotain kuvaa, niin se tulee tuohon päälle, jonka jälkeen mun pitää ottaa hiirellä kiinni ja vetää se tuonne kehykseen. Tämä osui aika kivasti itse asiassa tuohon kehykseen. Mun mielestä väritkin sopii siihen hyvin. Mutta jos mä olisin vaikka päätynyt tuohon aiempaan kuvaan, jolloin pää rajautuu pois, niin mun pitäisi muokata vähän tätä kuvaa. Se onnistuu tuplaklikkaamalla tätä kuvaa, jolloin se pystyt täältä liikuttelemaan ja rajaamaan uusiksi tätä kuvaa. Tässä ei kauheasti ole tyhjää tilaa pään ympärillä, niin voi olla, että joku toinen kuva olisi esimerkiksi toiminut paremmin tähän. Otetaan vaikka toi. Siinä oli jotenkin tosi kivat värit tähän työhön. Näin. Nyt jos haluaisin tuoda vielä jotain omaa tänne, se onnistuu täältä vasemmasta reunasta. Täällä on myös sovelluksissa paljon esimerkiksi tekoälytyökaluja, tai voit tuoda ääntä, videota, taustaa, kaikenlaisia kaavioita, jos haluat tehdä jotain tiedon visualisointia. Ja kaikista pääsee aina eroon sillä, että pistää sen roskakoriin. Voit koittaa ihan rohkeasti. Mikäli täällä sun vasemmassa reunassa ei ole näin paljon näitä toimintoja, mitä mulla on, niin se johtuu siitä, että sä et todennäköisesti ole vielä käyttänyt niitä ikinä. Eli sulla voi olla täällä semmoinen 3 pistettä, mistä saat niitä lisää, tai sitten sä voit tuolta sovellusten kautta käydä hakemassa niitä lisää. Se riippuu vähän siitä, että mitä laitetta käytät, ootko selaimella, ootko ladatulla ohjelmalla, minkä kokoinen näyttö sulla on, mitä sä oot käyttänyt aikaisemmin, että mitä sulla mahtuu tähän näkyviin. Mutta samat toiminnot löytyy meiltä, mutta ne voi olla täällä piilossa valikoissa. Kannattaa rohkeasti vaan seikkailla siellä. Mitä muuta mä voin tehdä tässä? On se, että mä aina nimeän tämän mun työn. Eli tuolla on nyt Essi-kansio, niin mä voisin nimetä tämän työn sillä tavalla, että tämä on Essin harjoitustyö. Nyt kun se on nimetty, niin se tulee myös tuolla nimellä mun tietokoneelle, kun mä lataan tämän valmiin työn. Mä voisin lisätä sivuja, jos mä haluaisin tehdä jonkun monisivuisen työn. Tai sitten mä voin vaikkapa kloonata tämän, jos mä haluankin tehdä usealle eri ihmiselle. Mä pistän tähän nyt vaikkapa Annika-kansio. Sitten mä toisin täältä latauksista Annikan kuvan. Ja näin on helppo tehdä vaikkapa sarja erilaisia somekuvia, julkaisuja, vaalimainoksia, käyntikortteja. Niin tosi helposti, että käyttää vaikkapa samaa pohjaa. Jos sulla on liikaa sivuja, niin aina ne voi poistaa. Näin. Eli nyt me osataan vaihtaa tekstejä, tekstin tyylejä, värejä, elementtejä, kuvia. Yksi aika semmoinen yleinen kysymys on se, että miten tämän taustan voi irrottaa tästä kuvasta. Niin se on Pro-käyttäjille ainoastaan, mutta mä näytän. Eli sä aktivoit ton kuvan, jonka jälkeen sulle tulee tämmöinen taustan poistajanappi. Klikkaamalla sitä, niin se hetken työskentelee ja sitten se irrottaa tuosta valokuvasta ton ihmisen. Eli se näyttäisi täältä.
Moni tykkää käyttää tätä esimerkiksi jossain vaalimainoksissa. Sitten mä saattaisin itse asiassa poistaa tämän kehyksen ja laittaa pelkän kuvan, koska nyt näyttää vähän erikoiselta, että se on tuommoisessa kehyksessä, mistä näkyy läpi. Niin mä ehkä poistaisin koko työn, eli kehyksen. Toisin sen kuvan tänne mun latauksista. Ja ilman tuollaista kehystä mä käyttäisin taustan poistajaa, jonka jälkeen mun on paljon helpompi asetella tämä henkilö tänne. Ja nämä asiat ja elementit sijaitsee päällekkäin täällä, niin nyt esimerkiksi jos mä haluaisin ton liilan palleron näkyvän tuolta takaa, niin mun pitäisi muuttaa tämän kuvan sijaintia. Eli mä klikkaan kuvan aktiiviseksi, sijainti ja vien taaksepäin, jolloin pikkuhiljaa huomaatte, että tuolta tulee erilaiset elementit eteen tai taaksepäin. No nyt mun ongelmana olisi se, että toi teksti ei kyllä näy, eli teksti pitäisi aina pyrkiä laittaa semmoiseen rauhalliseen taustaan, jotta se on luettavaa. Niin mä veisin sen vaikkapa tonne. Eli taas tosi pienellä vaivalla mä sainkin ihan erityylisen kuvan tästä. Jos mä olisin nyt tyytyväinen tähän mun työhön, niin mä tallentaisin tämän mun koneelle. Mä menisin tänne jakaminen ja lataa. Ja nyt, jos tämä on sähköisen käyttöön tuleva työ, niin mä ottaisin PNG tai JPG. Ne on valokuvia tavallaan molemmat. PNG sopii ehkä vähän semmoisen laadukkaampaan kuvakäyttöön. JPG saattaa joskus olla vähän kevyempi tiedostokoko. Mikäli mä tekisin sitten taas jotain tulostettavaa työtä, niin mä ottaisin todennäköisesti ton PDF-tulostus, jolloin se tulisi PDF-tiedostona mun koneelle. Ja se on sitten tämmöinen, minkä voi lähettää vaikkapa sähköpostin liitteenä. Sen voi lähettää vaikkapa painotaloon painettavaksi. Mutta jos taas somejulkaisu, mä ottaisin PNG. Sitten se kysyy vielä kokoa tässä. Mä voisin muuttaa kokoa, koska mulla on toi toiminto. Kruunuikoni siis. Tai tehdä muita, esimerkiksi läpinäkyvä tausta, jos mä tekisin jotain pelkkää logoa täällä. Mutta mä en nyt tarvitse mitään noita, niin painan vaan lataa, jonka jälkeen se ruksuttaa ihan pienen hetken. Ja sen jälkeen se ilmestyy mun tänne tietokoneelle lataukset kansioon.